Den norske Nobelkomité har bestemt at Nobels fredspris for 2008 skal tildeles Martti Ahtisaari for den store innsatsen han har lagt ned på flere kontinent og gjennom mer enn 3 tiår for å løse internasjonale konflikter. Paljon onnea Martti Ahtisaari! Kyllä tämä oli juhlava tunnelma, historiallinen päivä meille suomalaisille, mutta tietysti Martti Ahtisaarelle. Mutta kyllä meidän suomalaisten kannattaa olla ylpeitä tästä päivästä, että ainutlaatuinen tapahtuma. The task of a mediator is to help the parties to open difficult issues and nudge the process forward in peace process. The mediator's role combines those of a ship's pilot, consulting medical doctor, midwife and teacher. Tämä on ensisijaisesti Martti Ahtisaaren rauhanpalkinto ja toissijaisesti Suomen palkinto. Toi tilaisuus oli aivan fantastinen. Se oli suuri hetki pienelle maalle. Meidän pitää kaikkien suomalaisten olla onnellisia ja ylpeitä siitä työstä, jonka Martti Ahtisaari suomalaisena on tehnyt rauhan puolesta. Hän sanoi mielestäni erittäin hyvin, että rauha on tahdon asia, rauhantyö on tahdon asia ja toivon, että Martti Ahtisaari toimii esikuvana monille nuorille suomalaisille naisille ja miehille. Tänä kyynisyyden aikakautena on hyvä muistaa, että pitää välittää ihmisestä ja pitää pyrkiä vähän myöskin parantamaan maailmaa. Oslon raatihuoneelta on tullut bussilastillinen ylpeitä suomalaisia, mutta vielä on paljon rauhantyötä edessä Martti Ahtisaarelle ja monelle muullekin. Mitä Nobelin rauhanpalkinto on merkinnyt Martti Ahtisaaren elämässä? No tietysti se on korkein tunnustus, mikä ihminen minun toimisektorillani voi saada. Ja näin ollen mä olen oikeastaan saavuttanut kaiken, mitä ihminen voi saavuttaa.